No oikeastaan se on ihan pienestä alkaen. On aina ollut unelmissa se ihmisläheinen työ ja tommonen valkotakkinen hoitaja. Ja sitten tosiaan kun valmistuin lähihoitajaksi ja on sitä tausta takana ja on huomannut, että on viihtynyt niin kuin ihmisten läheisyydellä ja tykkään tehdä sitä työtä ja auttaa ihmistä ja sitten se loppujen lopuksi on palkitsevaa, kun ne ihmiset paranee ja lähtee ja tavallaan niin kuin näkyy se oma työ siinä. Huomaa, että kyllä sitä pikkuhiljaa on niin kuin kehittymässä se sairaanhoitaja siellä. Et kyllä se on täyttänyt aika hyvin. Ja nyt kun on vielä jäljellä niitä teorioita ja harjoitteluita, niin kyllä uskon, että se vastaa just sitä, mitä siellä työelämässä odotetaan. Omasta kokemuksesta voin todeta, että se on todella rankkaa. Että niin kuin sitä ei kannata vähätellä ollenkaan, mutta se, että täytyy muistaa, että se on niin kuin se lyhyt aika, joka on sitten ohi ja sulla on sitten se tulevaisuus niin kuin sillä ammatilla jo niin kuin taattu. Ja kun tiedetään hyvin, että terveysala työllistää tosi hyvin ja on mahdollista niin kuin valita niitä paikkoja, missä haluaa työskennellä.